Vanhan nettiyhteyden haasteita oli erityisesti ehkä se näkyi siinä opetustyössä niin, että välillä ne yhteydet vähän oli heikot, ei ollut tasalaatusta ja se haastoi verkkotuntien pitämistä ja selkeästi aiheutti niin kuin harmia. No, vanha kupariverkko on alun perin rakennettu lankapuhelinta varten ja siinä signaalit heikkenee ja sitä kautta latausnopeudet putoavat merkittävästi valokuidulla toteutetusta tekniikasta. Elemonetin aitokuitupalvelu on nimensä veroinen, eli silloin valokaapeli rakennetaan Elemonetin keskukselta suoraan huoneistoon asti pelkällä valokaapelilla. Taas muissa tekniikoissa yleensä valokaapeli jää kiinteistö johonkin yhteiseen telejakamoon, josta sitten hyödynnetään olemassa olevia vanhoja kupariverkkoja. Suurin ero valokuidun ja mobiilin välillä on varmaan se, että kuitu toimii tasaisesti sillä nopeudella, millä se on myyty. Aitokuitu tarjoaa tällä hetkellä mobiiliverkkoon verrattuna moninkertaisia nopeuksia. Eli tällä hetkellä Elemonetilla on tuotteistettuna 2,5 gigan nopeus. Ennen kuin kaivuutyöt alkoi, niin siitä viestittiin hyvin ja tosi ajoissa, niin mä en kokenut siitä minkäänlaista häiriötä. Sitten ne varsinaiset kaivuutyöt, niin nehän nopeasti saivat sen työn tehtyä ja sitten myöskin ne kaivuutyön jäljet peitettyä. Henkilöt, jotka sitä työtä tekee, niin ovat asiantuntevia ja osaavat ne niin kuin siististi laittaa ja sillä lailla, että ne on huomaamattomasti niin kuin siellä osana olohuoneen kalustusta. Että musta se oli hienosti hoidettu. Lähtee aina myyjän ja taloyhtiön välisestä ajatustenvaihdosta ja tarpeiden kartoituksesta ja sitten ihan tarjouslaskelmasta. Sitten lähdetään tekemään toteutusta ja siihen kuuluu ihan kaapelointisuunnittelu, maastoluvitus, kaikki tämmöiset asiat aina sitten varsinaiseen rakentamiseen asti. Että sitten yleensä joudutaan pihamaalle jonkin verran kaivaa ja rakennetaan se kaapeli joka huoneistoon. Elemonetin avaimet käteen palvelu taloyhtiöille tarkoittaa käytännössä sitä, että kun taloyhtiö on tehnyt päätöksen tilata palvelut Elemonetilta, niin siitä eteenpäin Elemonet kantaa vastuun niin suunnittelusta, rakentamisesta kuin käyttöönotosta, että myös sitten valmistumisen jälkeen myös vikojen vastaanotosta ja ylläpidosta ja muusta. Otin sen käyttöön, niin soitin sitten tuonne Elemonetin asiakaspalveluun ja sieltähän sai ihan mahtavaa ohjeistusta. Silloin kun tässä aloitettiin asentamaan niitä, siitä oli ajoissa ilmoitettu. Mun mielestä viestintä oli erinomaista. Asukkaana oli tieto siitä, että mitä tällä tapahtuu, milloin tapahtuu. Ja musta niinku erityisen hyvä asiakaskokemus oli se, kun asentajat oli paikan päällä ja olin töihin lähdössä, niin hän halusi siinä kohtaa niin kuin varmistaa, että voivatko tulla sillä välin asunnossa käymään. Haluaisin antaa taloyhtiön hallitukselle lämpöiset kiitokset siitä, että olette tehneet näin hyvän ja fiksun ratkaisun. Tämä on ehdottomasti palvelee asukkaita ja on pitkäkestoinen ja hyvä investointi.